itsemurhatehtävä. Perhe mukana, neitokanne ja 2 pientä lasta. Katsotaan miten menee. Sääennustukset ei ole luvannut ihan parasta mahdollista keliä, mutta tehdään se mitä pystytään. Riskitekijöitä on paljon. Hei, täältä mä tuun. Aina valmis seikkailuun. Hei, täältä mä tuun. Tiesin jo heti reissua suunniteltaessa, että tämän vuoden Lapin reissu tulisi olemaan erilainen. Todella erilainen. Jotta oma harrastukseni erämaassa voisi jatkua, niin mukana oli jatkossa saatava koko perhe. Haaveessani oli, tai on, että edes toiseen lapsen tarttuisi kipinä luonnossa liikkumiseen. Seuraavana Pasilan autojuna-asema. En tietenkään ajatellut rahata perhettä erämaan ihan kylmiltään, vaan kesän aikana olimme harjoitelleet eräilyä muutamalla retkellä. Pitäisikö mä kuule sanoa hyvää yötä tälle kameralle? Hyvää yötä kameraa. Ei hyvää yötä kameraa. Kesään mahtui pari teltta- ja laavuyötä. Niiden lisäksi teimme 1 yön yli reissun veneellä saareen, ja jossa nukuimme tietenkin teltassa. Näihin reissuihin osui muutama hieno kokemus, jonka siiviin ajattelin, että myös pidempi reissu voisi onnistua. Käykö se toisen pulla? Tuppa hakee. Sanotaan, että harjoitus tekee mestarin, ja me olimme valmiina seikkailuun. Ensimmäiseksi erämaakohteeksi valitsimme hienon ja ison erämaajärven nimeltä Inarijärvi. Inarijärvellä meillä oli suunnitelmana mennä Nellimiin ja vuokrata sieltä pieni vene. Veneellä menisimme ensin Punaiselle tuvalle, joka oli Kaikunuoran eteläpäässä. Sieltä suuntaisimme Kärppätuvalle ja siitä edelleen Pohjois-Inarille. Kesä oli tuskastuttavan kuuma ja myös automatkalle osui tietysti helteinen sää. 28 asteen helle autossa, jossa oli ilmastontilanne rikki, oli haastava yhdistelmä. Perheen pienimmät olivat kuitenkin yllättävän hyviä matkustajia. Heitä eivät haitanneet pienet matkalla olleet haasteet, vaan pääsimme etenemään hyvää vauhtia. Matkalla me pidimme muutaman tauon, joiden aikana saimme ensimmäiset maisteet Lapin hienosta luonnosta ja sen eläimistä. Tauosta huolimatta matka oli pitkä. Olisi kiva, jos Lappiin olisi vähän lyhyempi matka. Tai ehkä osa Lapin taikaa onkin siinä, että sinne pääsemisen joutuu käyttämään vähän vaivaa. Loppumatkasta pääsemme maistamaan Lapin oikukasta säätä. Valitettavasti ennustukset kävivät tällä kertaa toteen ja vesisateet olivat aikamoisia. Nyt meidän reissu sai dramaattisen käänteen. Ollaan koko päivä ajettu autolla ja tänään piti lähteä Inarijärvelle veneellä, mutta niin seikkaillaan. Sieltä tuli info, mutta oli niin kova ukkonen ja myräkkä tuolla Ivalossa, että päätettiin ottaa hätämajoitus tässä Inarijärven rannalle. Ollaan tää yö mökissä ja huomenna lähdetään liikkeelle. Myös Noki oli löytänyt mielenkiintoisen esineen, pippurisirottimen. Tuolla lapset kuuntelee jo iltasatua ja aika mennä meikäläisenkin pikkuhiljaa nukkumaan, niin jaksaa huomenna sitten eräillä. Huomenna pitäisi päästä sitten erämaan laidalle. Toivottavasti sää sallii sen. Jos katsotaan tonne järvelle, niin sieltä rupeaa ukkospilvet taas lähestymään. Hetken oli tyyntä, mutta kohta taas jytisee. Otan siitä vielä kuva ja sitten hyvää yötä.
Nyt on vene lastettu. Mitäs Väinö sanois? Hyvä. Oletko valmis seikkailuun? Olen. Näetkö se kameralla? En tiedä. Mutta katsotaan miltä vene näyttää. Joo, katsotaan miten kova vene pääsee. Tuolla se on paljon tavaraa ja ihmiset pitäisi vielä mahtua sinne sekaan, kun saadaan noin 2 tuolta tänne vielä mukaan. Niin Joo, täällä on lähdetään. Tosi paljon. Aamu aukesi meille hienona. Pääsimme heti matkaan. Tai ei sentään ihan heti. Vastaan tuli ensimmäinen ongelma. Pienten lapsien kanssa lähteminen on yllättävän hidasta. Ruokkimiset, pukemiset, leikkimiset ja riitojen selvittelyt vievät yllättävän paljon aikaa. Vaikka heräsimme jo 7, niin matkaan pääsimme lähtemään vasta kello 11 aikaan, jolloin pitäisi taas jo syödä. Kun pääsimme veneeseen, niin kurvasimmekin heti ensimmäiselle taukotuvalle syömään. Löytyykö Venlan mustikoita? Yksi erikoismarja. Ruoan jälkeen pääsimme vihdoin matkaan, Isollejärvelle veneilemään. Päätimme mennä, tai perheen kippari päätti ajaa suoraan Kärppätuvalle. Tulta oli luvattu sen verran paljon, että isolla selillä saattaisi olla tukala matkustaa, ainakin tällä pienellä veneellä. Päätimme kuitenkin yrittää. Onneksi meidän paattimme oli isompi ja vakaampi kuin millä olin aikaisemmin liikkunut Inarilla, joten tällä uskasi vielä liikkua lastenkin kanssa, vaikka tulta olikin jo jonkun verran. Matkaa Kärppätuvalle oli sen verran, että matka olisi voinut mennä huonomminkin, ainakin lasten kannalta. Täytyy sanoa, että nämä meidän pikkuretkeilijät ovat todella hyviä matkustamaan. Pienempi päätti ottaa matkan aikana pitkät torkut ja isompikin keksi itselleen aina viihdykettä. Toki täytyy antaa pisteet myös Inarijärvelle. Kyllä näitä maisemia katselee jonkun aikaan ilman kyllästymistäkin. Sammokkoselän kohdalla alkoi kova tuuli jo näkymän järvellä. Onneksi Kärppätupa alkoi pikkuhiljaa hämöttämään edessä. Mä varastin mun puvun. Mikä sellainen päivä teillä on ollut? Hyvänlainen päivä. Hyvänen päivä. Minä vaan on tästä vaan minun omankaan. Mites meni veneily? Oliko Venlalla kiva veneillä? Lippaa, joo lippaa. Hei, täällä mä toon. Aina vallovesten kailoon. Tätä poo, Nyt ollaan vihdoinkin päästy autiotuvalle. Täällä on meidän lastentarha lähti käyntiin. Meinasin tehdä tommosen spiikin, mitä meidän päivä on mennyt, mutta enpä tarvitse tehdä. Hei, tämä on minun pulloni ollut. Mitäs Venla? Minä vedän. Tässä varmaan tästä. Ja vielä kuumaa. Mitä odottaa vierekkäin. Minä nukun sitten minun onkaan tosi vierekkäin. Veneily tekee nälkäiseksi. Venlalla oli nälkä.
näen sitä mun. Pitäisikö meidän laittaa noin? Huhhuh. Nyt alkaa olla eka päivä Inarijärvellä ohi. Raskas päivä on ollut. Mutta tänne päästiin. Vähän oli kovaa merenkäyntiä tai järvenkäyntiä tuossa, mutta päästiin kuitenkin tänne Kärppäsaarelle, mihin oli tarkoitus päästäkin. Ja se oli aika tukeva toi meidän vuokravene, niin päästiin hyvin eteenpäin. Ja tässä ollaan nyt sitten vähän aikaa. Virittelin vähän noita virppavehkeitä, tuossa jo pari heittoa heitin. Pääsee painesta eroon. Mutta huomenna sitten yritän saada perovehkeetkin esiin ja katsotaan, jos ehtis kalastella. Mutta ei siinä mitään. Nyt vielä tiskihommia ja sitten punkat kasaan ja pari iltasatua ja nukkumaan. Pieni sinikello käy nukkumaan. Heinä, heinä, sirkka soittaa viulua. No niin, sitten kaikille hyvää yötä. Sinä saat kans vettä. Onko vettä? Sulla on maitoa. Taas on puoli päivää erämaa-elämää mennyt. Vihdoinkin pääsi vähän levähtämään. Riippukeinu. Äsken syötiin ja nyt hiljaisuus talossa vähän aikaa. Tämmöiset hetket on näillä erämaassa kyllä mukavia. Tuolla ne puhastelee. Perovehkeetkin on nyt saanut viritettyä. Vieläkin joskus jostakin kehittäisi energiaa, että jaksaisi lähteä kalasta. Ensi reissulla ehkä sitä. Tästä tulee kalastuksesta nyt vähän tämmönen vajaa reissu. Onko hurja merenkäynti? Mitä? Mitä testataan? No tässä on... Otapa haavi etevänä. Onko haavi valmiina? Saatiin siika. Taimen. Taimen. Saatiin taimen. Kiitos. Tämä kun ollaan alamitta, niin se voidaan päästä pois. Kuva.
Nyt käynnistyy tämän reissun ensimmäinen virallinen kalastussessio backraftilla ja etin tämmösen tyynen paikan ja yritän vähän perhokalastella tässä. Tuossa saaren vieressä on vähän vaikea onkia, kun on lapsiongelma. Kumpikin haluaisi olla koko ajan iskän kanssa nelomassa, mutta nyt lähdin salaa tänne ja katsotaan mitä tästä tulee. Siinä ei kauaa kestä. Pikku harjus ilmeisesti olisiko. Olisiko ruokakalan kokoinen? Siinä ja siinä. Toivotaan, että se vähän isommin. Nyt alkaa olla taas yksi helteinen päivä erämaassa ohi. Tää oli ihan hyvä päivä. Aamulla mennessä kuntoloppokko noita perushuoltotöitä teki nyt Muksion kanssa, mutta sitten tuossa iltapäivällä pääsi jo pikkasen kalastamaankin. Se on vähän haastavaa kalastajan kannalta, kun jos menee laiturille niin heittelemään, niin yhtäkkiä siellä on 2 lasta, 3- ja 5-vuotias, jotka haluaa myös touhuta siinä kapealla laiturilla ja kalasteleva iskä, niin se on vähän vaarallinen yhdistelmä. Mutta sain sitten backraftin kasaan ja ajattelin, että sillä käyn kalastelemassa, mutta siinäkin tuli vähän kiistaa, että kun kumpikin lapsi halusi isin kanssa melomaan, niin se kalastelu oli mitä oli, mutta sain kuitenkin tuurella yhden pienen taimenen, että saatiin semmoinen kiva kokemus pojan kanssa siinä. Ja illalla sitten kävin vielä tuolla noilla karikoilla, mitkä tuossa näkyy, niin kalastelemassa ja vähän kova tuuli oli siellä. Se ei tässä näy, siellä on vieläkin aika kova tuuli. Niin oli pikkasen haastavaa toi. Olisi pitänyt tyytyä vetoisteluun, mutta kun sydän sykkii tuolle perhokalastukselle, niin pakko oli yrittää sitä. Ja yhden semmoisen pienehkön harjuksen sain siitä. Saattoi olla mittakalakin, mutta niitä pitäisi olla meille 2, niin ajattelin, että en sitten ota sitä ruokakalaksi. Ihan hyvä oli, että en ottanut, koska en sitä toista sitten ehtinyt saada, kun tuli tällä jo säätö, että piti palata tänne rantaan sitten huoltohommiin taas ruoantekoon ja semmoista. Mutta hieno päivä oli. Pikkuhiljaa alkaa päästä tähän erämaan rytmiin ja huomenna sitten matka jatkuu ja katsotaan mihin virta ja tuuli meidät vie. Nyt sitten uimakeikka ja sitten iltahommia. Rupeatko mennä heräilemään jo? Aamutunnelmia täältä autiotuvalta. Neitokaset jo heräsi ja odottele, että toi pikkutyyppi tuolta heräilee. Sää näyttää selvästi muuttuneen. Mennäänkö Väinö syömään aamupalaa? Löytyykö mustikoita? Täällä on muuten paljon mustikoita täällä. Tuossa tuvan lähellä on ihmiset kerännyt sitä. Tuolla rannalla se jossakin oli, siinä oli useampikin niitä. Tuossa taitaa olla 1, mutta
vai mikä kasa siinä on. Ja voit leikkiä hetken siinä. Tultiin katsomaan muuraispesää ja tässä sellainen nyt on. Katsopa miten iso se on. Siellä on pikkasen muurahaisiakin vielä, mutta... Isi laittaa tuolla heti plus 2. Mutta sitten mä laitan... No sun pitää nostaa täällä. 2 peliä. Voit pelata perheitä tai sitten suurinta numeroa. Täällä on autiotuvan eteisessä. Sade alkoi taas ja yritän taltioida ukkosen jyrinä, mutta taitaa olla vielä vähän liian kaukana. Käytiin äsken tuossa lasten kanssa käydään tekemään pieni uistelureissu, mutta tulipa nopeasti kiire pois. Tuli niin nopeasti toi ukkonen, että komeen kuulosta. Hyvä, että päästiin pois. Se oli vartista kiinni. Taas sataa vettä ja ukkonen tulee. Isoveli juna menee nopeampaa. Nyt sataa! Nyt sataa! Sää oli tänä päivänä sateinen ja tuulinen, mutta onneksi välillä pääsi myös käymään ulkona. Jätin mun perheen kuuntelemaan äänikirjoja ja pelaamaan korttia. Päätin lähteä sateesta huolimatta kalastamaan. Heittelin vuorotellen perholla ja vuorotellen uistimella. Kalastuksellisesti tällä reissulla ei urotekoja tulla todennäköisesti tekemään, mutta ei sillä ole niin väliä. Pääasia, että pääsee edes hetkeksi heittelemään. Tästähän sitä oli haaveillut koko pitkän vuoden. Olen yleensä tottunut liikkumaan kalastuksen aikana aika paljon, mutta tällä reissulla piti tyytyä tähän samaan 200 metrin rantakaistaleeseen. Veneellä ei viitsinyt tuulen takia lähteä mihinkään, backcraftista puhumattakaan. Tällä kertaa ainoa kontakti oli punamustaan kummaan ottanut alamittainen taimen, joka pääsi onneksi itsestään irti. Mustikkapuuro. Voin kanssa ihan hyvä, mutta oli vielä vähän suolaa. Vielä ihan vielä. Täällä matkustetaan. Täällä mä matkustan teitä. Täällä minäkin matkustan. Yksi sateinen aamu taas autiotuvalla. Kahvihetki. Hektistä onko ei saa olla kahdestaan. Kaksi pientä ihmistä pitää aika kovaa meteliä koko ajan. Semmoista se on. Ruuhkavuodet erämaassa. Vielä vauvoja, vaikka ne oo vauvoja. No ette te oikeesti ole. Me leikitään vauva. Katoppa, että miten jalkaan menee. Me leikitään
Tää on varmaan 3. 10 metriä sekunnissa tänään. Joo. Mutta se huominen meitä kiinnostaa enemmän. Aamulla on vielä 6-8, mutta sitten se laskee 9 aikaan 4-5. 12 4-3. No huomenna voidaan lähteä. Täyttää aurinkoa, mutta vaan 14 lämmintä, 17 lämmintä. Mahtavaa. Vähän tiskaushommia. Pakollinen paha tätä erätoimintaa. Pakko se on nämäkin hoitaa. Vaikka välillä ärsyttääkin. Huuhtelu on valmis. Olisi mahdollisimman niinkö, ihan sama, saada vaikka kaikki. Kyllä se varmaan vähän sekavia nämä ohjeet. Erilaisia tapoja sitä reppuja. ei sen. Mikä tilanne? Tästä semmonen 3-4 lettua ehkä tulee vielä. Uskallanko pyytää niitä sisälle? Ihan kohta. Tuutteko syömään lettuja? Käsien huuhtelu. Venla kanssa huutele kädet siinä. Ottaako Väinökin lettua? Täällä autiotuvan eteisessä katsomista rapeata Inarijärven sadetta. Otetaanpa vähän kuvaa siitä. Ei otaisiko tästä kuva? Sitten voitaisiin katsoa kotonakin. Sataako siellä vettä kovaa? Sataa kyllä niin kovaa, katso vaikka. Kurkataanpa. Siellä sataa järkyttävä. Super. Eilen oli aika sateinen päivä ja tuulinen. Oltiin jumissa tässä saaressa ja vietettiin aika paljon aikaa sisällä. Pelattiin korttia ja
tehtiin lettuja ja kaikkea semmoista. Se oli tässä aika rentoa ja mukavaa hommaa. Mutta huomaa selvästi, että alkaa pikkuhiljaa tippumaan tähän erämaan tunnelmaan. Ei ole paljon miettinyt enää työjuttuja tai mitään sellaista. Ja ei ole ollut tarvetta katsoa kännykkää tai muuta, niin se on itse asiassa ihan mukavaa. Että pitää yrittää ottaa tuosta kuukkelista kuva, mutta tänään on sitten samantyyppinen päivä kuin eilen, mutta vähän vähemmillä sateella. Yli 10 metriä sekunnissa on tuulta tuolla järven toisella puolella. Tässä pienessä kapeikossa, niin tässä on sutkot tyynän olosta, mutta tonne kun menee, niin vähän semmonen epämukava tuuli. Ei viitti lähteä lasten kanssa veneellä sinne puhastelemaan mitään. Mutta tästä jatketaan seikkailua. Huomenna varmaan lähdetään sitten kotiin päin. Ja tästä tuli tämmönen pieni eräreissu, missä mikään mitä ajatteli, miten asiat menee, niin ei toteutunut ihan sillä tavalla, mutta semmoista se on. Säitä ei voi valita, ja nyt kun oli tämmönen ensimmäinen pidempi reissu pikkuihmisten kanssa, niin niillä on sitten omat haasteet tuossa touhussa. Tai ei niillä ole, vaan meillä vanhemmillaan. Mutta ihan mukavaa on ollut tähän mennessä. Saadaan tästä hyvä muisto ja seikkailu. Tämä oli toiminnan kannalta ehkä vähän tylsä reissu. Unelmissani pyörineet karikot ja niissä vetouistelu ja perokalaistaminen jäivät tällä kertaa haaveeksi. Vuokraveneillä ja lasten kanssa ei viitsinyt lähteä kovaan tuuleen kokeilemaan onneaan. Tällä kertaa joutui tyytymään pieniin kävely- ja kalastusreissuihin sadekuurojen välissä. Onneksi mustikat maistuvat perheen pienemmille, niin heilläkin oli edes jotain tekemistä. Mukaan ottamamme riippukeinut olivat myös kova juttu. Jatkossa pitää lapsille yrittää keksiä jotain muutakin tekemistä. Reissulla meni yllättävän paljon aikaa lapsien huoltamiseen. Se toki oli tiedossa, mutta sitä säätöä riitti silti odotettua enemmän. Kallioinen rantaviiva pakotti toisen vanhemman olemaan koko ajan hälytystilassa mahdollisten ongelmien ja vaaratilanteiden varalta. Etenkin meidän 3-vuotiaan meno oli aika riskialttiin näköistä. Ruoan tekoon ja lasten vaatteiden huoltamiseen meni myös yllättävän paljon aikaa. Lapset ovat myös ronkeleita ruoan suhteen, ja moni ruoka, mikä kotona maistui hyvin, ei täällä maistunutkaan. Kyllä näille letut maistuu, mutta pitäisi sitä kai muutakin syödä. Onneksi mustikoita oli hyvin tarjolla. Itse pussaa teet, kuule hengille. Leikitään! Eikä leikki. Me mennään kuule nukkumaan. Hyvää yötä. Ja mullin mallin. No niin, nyt tämä perhe alkaa nukkumaan. Hyvää yötä, Väinö. Hyvää yötä. Kauniita unia. Hyvää yötä, Venla. Auki. Siitä mä otan. Hyvä Väinö. Siellä tuolla liikaa hyvin. Ja mä oon valmistelua hyvin. Tuli nauttimaan vielä aamuaurinkosta. Nyt on meidän aika lähteä pois täältä. Oli kyllä aika mykistävä reissu. En oikein tiedä, miten tämän pukisi
sanoksi edes. Pitää varmaan pitää muutama päivä taukoja ja tehdä loppuraportteja. Koskaan ei ollut näin kuuma kesä varmaan. 4 viikkoa oli putkea, melkein 30 astetta. Ja nyt on pikkasen vähemmän, mutta taas on tämmöinen lämmin päivä tulos. Mikään mikä suunnitteli, niin ei toteutunut. Kovan tuulen takia ei päässyt tonne Pohjois-Inarille, minne olisi halunnut mennä, Isoroidon luokse tai jopa Isosöimille, mutta tyydytään tähän mitä saatiin. Teen tuosta jonkun lopputilityksen joskus myöhemmin. Nyt ruvetaan pakkaa tavaroita ja jatketaan matkaa. Mitä sinä otat? Te voit ottaa ne siniset siitä. Mä en voi ottaa toisen sinisen. Hän ostaa toisen ja minä ostaa toisen. Nyt päästään kotiin pitkästä aikaa. Sanotaan vielä kiitos tälle tuvalle. Tämä oli kaiken kaikkiaan ihan hyvä reissu. Erilainen. Telttayöt ja kunnon kalastussessiot jäivät tällä kertaa välistä. Kalastuksellisesti tämä reissu oli huono, mutta ei kuitenkaan huonoin, jonka olen Lapissa tehnyt. Huonoin kalastusreissu osui vuoden 1998 Kaldivin, jolloin satoi koko reissun aamusta iltaan. Mutta se on eri tarina. Aina kun menee uuteen paikkaan tai tekee reissun jollain uudella tavalla, niin ensimmäinen kerta on jonkunlaista kokeilua tai tunnustelua. Niin oli tämäkin. Vaikka lasten kanssa on tullut liikuttua jonkin verran, niin viikon varusteiden raahaminen mukana oli vaativampaa kuin kuvittelin. Teoriassa tälläkin reissulla olisi voinut vielä viettää yhden telttyön, mutta se tuntui tällä kertaa liian vaativalta. Koko päivä olisi mennyt leirin purkuun, matkustamiseen ja leirin kasaamiseen. Tärkein tuli kuitenkin saavutettua. Kun ilmoitimme lapsille, että lähdemme kotiin, niin ensimmäinen kysymys oli, koska tullaan takaisin.